Tervetuloa tänne Neuvottelijakanavalle. Mulla on vieraana Saku Tuominen. Sä oot varmaan kirjailija identiteetilläsi. Kyllä mä oon käyttänyt semmoista titteliä kuin yrittäjä, tietokirjailija, ravintoloitsija. Et se on ihan hyvä kolmikko, mutta kyllä mä ehkä eniten on yrittäjä kuitenkin. Joo, ja Stadin kundi vissiin. Stadin kundi, kyllä. Mulla oli sellainen 8 vuoden syrjähyppy Espooseen, mutta kyllä mä ehdottomasti helsinkiläisenä pidän. Olen syntynyt täällä ja asunut koko ikäni. Joo, ja nyt sun Siljonas-kirja Otavaltaan Tuomas Nyholmin kanssa tämä jääkiekkokirja, ja siinä on semmoinen mystinen aloitusympyrä, jossa lukee, että tämä ei ole. Mitäs tämä tarkoittaa? Paikkansa, se on kirja numero 16. Se on jääkiekkokirja, joka käsittelee jääkiekkoa, mutta se käsittelee sitä aika monesta eri näkökulmasta, ja syy, minkä takia siinä on tällainen vähän kikkaileva etuotsikko, on se, että uskotaan, että hirveän monet sen teemat on järkeviä, hyödyllisiä, vaikkapa lasten kasvatuksessa tai ihmisten johtamisessa tai flow-tilan saavuttamisessa tai missä tahansa. Että hirveän paljon puhutaan, että miten ihmisille pitää antaa palautetta, miten toimitaan, kun tulee vaikeuksia, miten ikään kuin saadaan huono kierre katkaistua ja niin edelleen. Puhutaan voittamisesta, puhutaan häviämisestä, miten voittajaksi niin kuin kehitytään. Niin siinä on hirveän paljon semmoisia teemoja, missä meidän tavoitteena oli se, että ne kasvavat perinteisen jääkiekon ulkopuolelle myös. Mullakin on kirjat on Johanna Torkin kanssa uusi neuvotteluvalta, niin siellä oli tämä luottamustili, ja mä olin hirveän ylpeä joskus 15 vuotta sitten, kun keksin, että luottamus on maailman perusta, niin taas tuli luottamus siellä alkuun, että sanoisin nyt jotain uutta luottamuksesta. Ei, varmaan se mielenkiintoinen kysymys on se, että me puhuttiin, että onko jääkiekossa tai menestyvän valmentajan niin kuin siihen menestyksen ytimessä, niin onko siinä voittaminen, niin lähes kaikki sanoo, että ei vaan ytimessä on luottaminen ja luottamus ja ikään kuin kuka tahansa voi voittaa hetkellisesti, mutta jos haluaa vuodesta toiseen pysyvästi voittaa, niin sen ytimessä on se, että siihen joukkueeseen tai koko organisaatioon tulee aito luottamuksen ilmapiiri, mikä tarkoittaa, että pelaajat luottaa valmentajiin, valmentaja luottaa pelaajaan, työnantaja luottaa valmentajaan, ja on sellainen olo, että ei kyseenalaisteta koko ajan kaikkea. Minusta esimerkki vaikkapa Leijonat tällä hetkellä on hirveän hyvä esimerkki siitä, että aiemmin kun NHL:stä tuli pelaajia maajoukkueeseen, niin saattaa olla sitä mieltä, että mikä tämä pelitapa on, että en mä suostu näin pelaamaan. Ja nyt kun tulee kuka tahansa, niin kun nyt kisoihin tulee Rantanen tai Kakko tai kuka tahansa, niin mä luulen, että ani harva heistä kyseenalaistaa sen, miten Leijonat pelaa, koska kaikki ovat nähneet, että tämä johtaa vuodesta toiseen menestykseen. Ja samalla tavalla myös puhutaan Tapparasta, niin kun tulee uusi valmentaja Ruotsista, joka on peluttanut hyvin erityyppistä jääkiekkoa kuin Tappara, niin hän sanoo, että hän on hullu, jos hän lähtee vaihtamaan Tapparan pelitapaa. Sitten kun hän tuntee sen, niin hän saattaa tuoda siihen jotain lisää. Mutta siinäkin on tavallaan se, että kun Tappara on 10 vuotta tehnyt hyvin perinteisesti pitkäjänteistä työtä, niin siitä on syntynyt luottamuksen ilmapiiri, mikä näkyy vaikkapa finaaleissa Pelikanssia vastaan, että kovassa paikassa niin ydinviesti oli se, että luotetaan siihen, mikä on meidät tuonut tähän pisteeseen, ja siitä luottamuksessa on kysymys. Joo, on se kyllä hienoa olla Tappara-fani. Mä tamperelaisena poikana joskus arvoin tuolla sitten pihalla sen oikean valinnan. Mutta sanopas, Tuomas Nyholm on täällä poissa, mutta tämä teidän formaatti on semmoinen aika paljon, että sä kysyt ja hän vastaa. Ja sit se formaatti on sen kaltainen, että Tuomas on tosi hieno, hyvä ystävä ja hieno sekä kirjailija että jääkiekkoasiantuntija että toimittaja. Et Tuomaksen taustahan on se, että hän on toisen puolen urheilutoimittaja. Sitten hän on kirjoittanut elämänkertoja Samu Haaberista ja Jarkko Ruudusta, ja sitten hän on kirjoittanut myös dekkareita, ja sitten hän on ollut jääkiekkotoimittajana 20 vuotta, ja sitten tämän lisäksi hän tällä hetkellä on liigan viestintäjohtaja. Ja tämä formaatti on sen kaltainen, että me Tuomaksen kanssa olemme itse keksineet sekä kysymykset että vastaukset. Että ikään kuin me molemmat vastaamme ja kysymme. Mutta eikö se ole usein sun ääni siellä, joka kysyy? Ei, se on sun kuvitelma. Että kyllä me yhdessä ollaan Tuomaksen kanssa tehty tämä koko muoto. Ja minkä takia se muoto oli, niin se mahdollistaa ikään kuin se, että me saamme niin kuin vastauksia sellaisiin kysymyksiin, missä valmentajat joskus ehkä kaartelisi. Ja tämän tausta oli sen kaltainen, että me mietittiin, että mitä me itse haluaisimme tietää jääkiekosta. Me haluttaisiin tietää, että koska otetaan aikalisä,
miten maalivahdin vaihtamisesta päätetään, miten huudetaanko erätauolla pelaajille, miten palautetta annetaan, kuinka paljon valmentaja voi muuttaa erän aikana peliä. Ja me haastateltiin noin 10 valmentajan, huippupelaajan, asiantuntijan, GM:n kanssa ja kysyttiin, että miten tämä oikeasti menee. Ja sitten näistä ikään kuin suodattui se valmentajan ääni. Okei, mutta sä jänkkaanpä vielä sun kirjasta niin kuin Besserwisserinen, niin eikö niin ole, että sinun ääni on kysyjän ääni? Finaalissa on aina 2 osapuolta. Toinen voittaa ja toinen häviää. Entä se toinen ei-toivottu vaihtoehto, eli häviäminen? Sä muistat varmaan, kun mä sanoin aiemmin, että isonkin ottelun häviäminen on helppoa. Ainoastaan tappioputki ahdistaa. Muistan oikein hyvin ja juuri siksi kysyin. Se on musta edelleen pääosin totta, mutta jos valmentajaa tai miksei pelaajaakin ei ota yhtään päähän hävityn finaalin jälkeen, voisi olla hyvä hetki puntaroida omaa uraa. Toisaalta tämä kaikki riippuu aika paljon myös tavasta, jolla tappio tuli. Tarkenna vähän tota. No jos sä tiedät, että jätitte ihan kaiken kaukaloon ja te teitte parhaanne, niin tappion käsitteleminen niin se on hieman helpompaa. Sillä joskus vastustaja on vaan yksinkertaisesti parempi. Mutta jos vika on esimerkiksi siinä, että sä koet valmistaneesi joukkueen väärin, auta armias. Se voi jäädä kalvamaan mieltä pitkäksi aikaa. Ei, siis jos puhutko nyt äänikirjasta? Ei, vaan me tehtiin niin, että meillä oli näyttelijä, joka luki tätä ikään kuin valmentajan roolia. Okei, se vähän kuulostaa pikkasen kuulostaa sulta. Ei vaan kysyjät, me oltiin sitten niin, että me Tuomaksen kanssa molemmat kysyimme. Okei, eli joo. Että osa oli Tuomas, osa oli minä, että me kysyttiin niin kuin, me ikään kuin myös siinä äänikirjamuodossa niin haastattelimme tätä kuvitteellista valmentajaa. Okei, no nyt todistettiin, että mun kyky tunnustaa miesäänien nyansseja aika nolla. Mutta oli oikein, että minä olen kysynyt äänikirjassa noin puolet kysymyksistä ja Tuomas toisen puolen. No niin, mahtavaa. Hän on kai siis myös tuolla liigassa. Hän on liigan viestintäjohtaja. Joo, se onkin jännä palikka. Itse asiassa vähän kysymys siitä, että mä oikein tykkään, että se on suljettu. Nythän siis meillä on tulee Jokerit ja Kiekko Espoo, niin molemmat vois niinku nousta, mutta mitä ihmettä, mitä sä oot mieltä suljetusta sarjasta? No siinä on varmaan hirveän monta näkökulmaa, että mä luulen, että puhtaasti urheiluromantikkona, niin mun mielestä avoin sarja olisi varmaan kivempi. Tarkoittaa, että on aina se vuoden loppu, että osa nousee, osa putoaa. Mutta kyllä mä ymmärrän sen, että se taloudellinen yhtälö siinä on kaikkea muuta kuin ongelmaton, että se loikka mestaruussarjasta tai niin kuin divarista liigaan on valtavan iso ja miten ikään kuin pidetään se, että se pysyy aidosti toimivana ja muuten, niin se ei ole kovin helppo se siirtymä. Mä luulen, että ani harva kiekkofani on sitä mieltä, että se, että tapahtuu niin kuin on kilpailullisuutta sarjan molemmissa päissä olisi huono idea, mutta he kantaa huolta myös siitä, että se saadaan toimimaan niin, että ikään kuin jääkiekkokulttuuri kehittyy. Vaikea kysymys. NHLhän toimii kauhean hyvin tällä hetkellä suljettuna sarjana, ja sitten samaan aikaan Elitseeri tai Ruotsin sarja niin on avoin. Et molemmista on esimerkkiä myös. Niin, no sanoit olevasi niin vähän aikaa kuitenkin Espoossa, niin kyllä se Kiekko Espoo ja no Jokerit, sanonpa, voisin arvata, että olet nyt valinnut puolisi tuolla IFK:n leiriin, niin sanopas nyt jotain näistä kahdesta. No mähän muistaakseni 4 vuotta olin Kiekko Espoon A-nuorten kapteeni, että mä oon pelannut koko ikäni Kiekko Espoossa, kivikova Kiekko Espoo ja veti minut surulliseksi se espoolaisen kiekon tila, mikä se on ollut tässä nyt viimeiset 6-7 vuotta, mutta samaan aikaan saa mut hirveän iloiseksi, missä tällä hetkellä mennään, että mitä työtä Hirsovits tai Kallonen tekee siellä, niin mun mielestä on valtavan suuri asia suomalaiselle kiekolle, jos joku Kiekko Espoo nousee liigaan aika pian. Musta se on tosi tärkeä asia. Ja kyllä mä oon sen puolesta myös, että vaikka olen IFK-mies, niin mun mielestä olisi kauhean kiva, jos Jokeritkin sinne 2 vuoden kuluttua tulisi, koska se, että IFK-Jokerit peli, niin kyllähän se on niin kuin samalla tavalla hieno kuin Islanders Rangers tai mikä tahansa. Tappara Ilves, niin kyllä paikallispelit aina hienoja on. Että kyllä musta on sääli, että Helsingissä on tai pääkaupunkiseudulla, missä asuu yli 1 miljoona ihmistä, niin on yksi jääkiekkojoukkueen meistä SM-liigassa. Niin, ja pari puolikokoista jääkiekkoareenaa. Siis itse asiassa mä olin katsomassa sitä Nokia-areenaa, niin onhan se kyllä niin kuin rahantekokone, mutta se on niin kaunis vielä. Siis, tämä on ihan älytön kilpailuetu. Sijaintihan on niin kuin huikea hieno myös, että musta siinä niin kuin hienoin innovaatio on se, että missä se on.
Että se on niin kuin 2 minuuttia rautatieasemalta ihan keskustassa, ja kaikkihan on kasvanut siihen, että kun halli rakennetaan, niin se aina pitää rakentaa vähän kauemmas, niin se, että se on rakennettu siihen keskustaan, on huikea hieno, ja se valitettavasti helsinkiläisenä jääkiekkofanina, niin on valtavan suuri kilpailuetu seuraavat 5-6 vuotta, että kun Tappara Ilves myy hallissa, niin se ikään kuin rahavirta, mikä tulee täydestä hallista sekä sille, joka niitä palveluita pyörittää, että joukkoille, on valtavan iso, ja se koko ajan kumuloituu se ero, että näiden 2 joukkojen resurssit lähivuosina tulee olemaan tosi hyvät. On edelleen, mutta näin tulee olemaan. Todella pienin kyynelen täällä mun silmissä. No ihan. Mutta juuri näin siis. Mutta näin, tässä olemme ja toivotaan, että Helsinkiin saadaan niin kuin, jos saataisiin tällä vuosikymmenellä halli, niin olisi mahtavaa. Mä tiedän, siellä on hienoja tyyppejä, jotka tekee töitä sen eteen, mutta en rupea viisastelemaan. No joo, mutta tämä on kyllä siis stadion niin kuin ainoa paikka, jossa niin kuin puukotetaan niin kuin omia hankkeita, että se on kyllä niin kuin tosi masentavaa. Tapparakin on sitten menettänyt tässä näin, niin esimerkiksi olin tuolla Florida Panthers Arenalla siellä Miamiissa, niin sinne toi Sasha Barkov on niin kuin Tapparasta vuotanut ja Patrick Laine vetänyt, että tavallaan tämä kovat junnut menee NRiin, niin voisit siis tuosta NRistä nyt jutella. Niin No siis onhan näitä niin kuin muutenkin, että jos katsoo IFKta, niin ei se IFKnkaan saldo hirveän huonoa, että jos ottaa vaikka Mikael Granlund tai Miro Heiskanen tai Roope Hintz tai niin edelleen, että onhan IFKllakin hirveän paljon ollut, mutta NHL, niin varmaan se pitää kohtuudella myöntää, että NHL on ylivoimaisesti mun mielestä maailman kiinnostavin kiekkosarja, missä pelaajien laatu on ihan valtavan kova, että se 3-4-ketjun pelaajien laatu on hirveän hyvä, ja se mielenkiintoinen on se, että nyt kun on menossa vaikkapa Stanley Cup playoffit, niin siinä on musta tosi hienoa, että kuka tahansa voi pärjätä, että jos ajatellaan vaikkapa nyt Floridaa, niin luulen, että maailmasta ei löytynyt kovin montaa ihmistä. Meillä toimistossa on yksi Miikka Talja, joka sanoo, että hän on semmoinen olo, että Florida voi mennä päätyyn asti. Mä sanoin, että ei kyllä me, että kaatuu Bostonille, ja ei kaatunut, ja nyt on Torontoa vastaan 2-0. Niin kyllä ne on mielenkiintoisia. Tosin kyllähän meilläkin liigassa niin Pelicans, niin Ani harva olisi lyönyt vetoa sen puolesta, että Pelicans on finaalissa ja pelaa hirveän hyvin Tapparaa vastaan vielä. Se oli klassikko, peli kääntyi 3-0 ja 3-4 ja siitä sitten. Ja sitten katsoo vaikkapa lännessä, niin Seattle niin pudotti aluksi Coloradon ja nytten pitää tosi kovilla Dallasia, niin ei sitäkään kovin moni uskonut. Että se kuvastaa tavallaan sitä, ja ehkä tämä kuvastaa osin myös sitä, että tietyn tyyppinen pelitavan merkitys korostuu ehkä NHL:ssä koko ajan enemmän ja enemmän, että jos ottaa vaikkapa New Yorkin Rangers, jolloin oli täydellisen, mun suosikkijoukkue, jolloin oli täydellinen, mä sanon, että melkein ylivertainen tähtiarsenaali, ja kaiken piti olla kunnossa, niin vaan ikään kuin New Jerseyn pelitapa voitti New Yorkin Tähdet, ja samalla tavalla niin kuin Seattle, niin täysin nimetön joukkue ja pudotti Coloradon, että elämme mielenkiintoisia aikoja, ja ehkä voi sanoa, että rehellisesti, että varmaan Torontolla on nimekkäämpi joukkue kuin Floridalla, ja niin vaan on tappiolla sekin, että mielenkiintoista. Joo, noin mainitsit kovia nimiä. Tuo Roope Hintzin nousu näyttää niin kuin kyllä tosi jännältä. Siis mä oon aina pitänyt, niin kuin, ehkä Sebastian Aho, niin kuin, ehkä jotenkin se tuntuu vaan niin täydelliseltä jätkältä, että se on niin kuin mun kirjoissa joskus tuntuu Rantastakin paremmalta. Niin kuin, että. No ne on erityyppisiä pelaajia, mutta varmaan niin kuin Suomessa on mielenkiintoinen se, että meillä on tällä hetkellä noustu siihen, että meillä on ollut hyviä NHL-pelaajia aina ja oli totta kai kurrit, tikkaset, selänteet, mutta nyt mielenkiintoinen se, että se ydinjoukko, mitä meillä tällä hetkellä on, niin on niin kovat niin kuin tähtikirjo, että jos ottaa vaikkapa Miro Heiskanen, Roope Hintz, Mikko Rantanen, Sasha Barkov, Sebastian Aho, Patrick Lainekin, vaikka hän on musta vähän nyt niin kaikki ovat niin kuin NHL:n kirkkaimpia tähtiä tällä hetkellä. Joo, on se hienoa katsoa, ja joo, mä tuosta Florida Panthersista mä laitoin siihen, että Panthers voitti odotetusti Bruinsin Twitteriin, niin siitä tuli kyllä pikkasen pushbackia. Ihan hyvä. Mutta nyt on mielenkiintoinen, että aina pitää, niin kuin IFK-fanina on oppinut, että pitää aina pitää takki, ei pidä avata takkia eikä varata lippiksiä, mutta jos ajattelee niin kuin Floridaa, niin se tilanne, missä ollaan nyt, että Toronto, millä on kova paine, paljon menetettävää, häviää molemmat ottelut kotona ja pelisarja siirtyy Floridaan, niin kyllä siinä on niin kuin
varmaan työtä, että ei mennä asioiden edelle, ei aleta ajatella liikaa, mutta tilannehan on Floridan näkökulmasta aika hyvä tällä hetkellä. Joo, laitetaan tuossa matkalta vähän videoa sieltä Floridan areenalta, niin oli se kyllä ihan huikea niin fiilis. Siellä oli muuten ne lauluista jenkkien kansallislaulu on samalla tyyli kuin Kärpät, että ne painotti jotain sanaa. Mä unohdin jo, mikä se oli. Sama se on monessa muussakin hallissa. Mutta Floridahan muuten myös sen ulkopuolella, niin Luostarinen, Lundell, niin totta. Aivan niin kuin huikean hienoa peliä tällä Joo, hetkellä. Lundell varsinkin, joo. Luostarinen myös ihan loistava mun mielestä, että melkein sanoisin, että parempi ketju kuin Barkovin ketju tällä hetkellä. Joo, mutta siinä oli Barkov siis lähti niinku tappelee, mutta sitten se kääntyi sillä lailla hassusti, että alivoiman aikana sitten tehtiin maali, että ei taida olla kyllä Barkov tappelijan mainissa. Barkovin, mutta eikä ole niinku Ahokaan tai muuten, mutta kyllä NHL on sen kaltainen, että jos ikään kuin kutsu kuulee, että tulee pientä kärhämää, niin ei siitä oikein pääse niin kuin pois, että kyllä Barkovinkin on tapeltava, ja kyllähän siellä oli muistaakseni, olisiko ollut Matthews ja Stamkos oli aiemmassa sarjassa tappeli, että harvemminhan on niin tähden tappeleja, mutta joskus näinkin käy. Joo. Se on mielenkiintoinen muuten toi, että tämmöinen tietyn tyyppinen tappelukulttuuri, niin se on selkeästi vähentynyt NHL:ssä, mutta sehän on kadonnut liigasta kokonaan. Joo, jonkun verran vähän taklataan kovaa. Siis liigassa taklataan ani harvoin kovaa, että NHL-pelit on täynnä semmoisia taklauksia, mistä liigassa tulisi varmaan niin kuin videottelun pelikielot, ja siellä ei tule edes jäähyä. Niin se on hyvin erityyppinen peli edelleen. Joo, sitten totakin analysoitte, ja sitten siellä oli näitä termejä, niin Tapparan kohdalla ainakin jotkut kommentaattorit kehuu tästä viivelähdöstä, niin onko se, mikä on viivelähtö, ja käytetäänkö NRissä sitä? Nyt mennään niin kuin syvään päähän, mutta varmaan sellainen niin kuin moderni, tai tällainen niin kuin Suomessa puhutaan termillä meidän peli, niin se meidän pelin yksi ydinasia on viivelähtö, ja se sai ehkä vähän huonon maineen 5, 6, 7 vuotta sitten, missä lähdettiin ihan valtavan hitaasti, että tultiin maalin taakse ja sitten odoteltiin ja pyörittiin ja tehtiin. Nyt siitä on tullut varmaan sellainen vähän ikään kuin, että pyritään lähtemään suhteellisen kontrolloidusti. Ei lähdetä sekoilemaan, vaan kerätään niin kuin joukkoja yhteen ja koitetaan saada syöttösuunnat kohdalle. Et varmaan tavoitteena on se, että ylitetään keskialue niin, että on paljon syöttösuuntia ja hyvä rytmi pelissä. Ja esimerkiksi vaikka Tappara on ihan valtavan hyvä rytmittämään peliä. Se, miten he nousee, miten he ylittää keskialueen, miten he karvaa, niin se peli on valtavan hyvin järjestyksessä. Samalla tavalla kuin vaikkapa Leijonat. Ja sitten taas NHL on niin kuin pelinä, niin mä luulen, että sielläkin pelitapa koko ajan korostuu, mutta se on silti vähän erityyppinen. Siellä on yksilöt paljon isommassa roolissa, kun kaukalo on niin paljon pienempi, että jos NHL:ssä yrittää niin kuin jatkuvasti viivelähtöä, niin mä luulen, että hyökkäävä joukkue tulee niin kovaa päälle, että se ei pääse alta sieltä. Et usein se on niin kuin pitkän vaihdon jälkeen saatetaan vetää henkeä ja lähdetään, mutta noin pääsääntöisesti NHL:ssä käännetään peliä heti, hyökätään päätyyn, kaikki päälle, taklataan ja liigassa samalla tavalla Ruotsissa, eurooppalaiskiekossa vähän enemmän on niin, että on viivelähtö ja sitten on trappi keskellä, ja ne on ikään kuin trappin ja viivelähdön välinen taistelu, että miten ylitetään, kumpi on parempi ylittämään keskialueen. Mä luulen, että liigassa on niin, että se joukkue, mikä on hyvä ylittämään keskialueen tai tukkimaan keskialueen, on tosi pitkällä. Ja sitten on tietyn tyyppinen tapa karvata, puhutaan niin kuin painekarvauksesta, että sen sijaan, että mennään yhdellä päälle, niin saatetaan mennä vaikka 3 päälle, kunhan ei pelata itseään ulos. Mutta nämä on niin kuin näitä uusia pelin hienouksia, mutta mä luulen, että osasyy vaikkapa Leijonien menestystä, niin koostuu sellaista asioista, että paitsi että meillä on todella hyvä pelitapa, niin meillä on valmentaja, joka saa pelaajat noudattamaan sitä pelitapaa. Et siinä on niin kuin mielenkiintoinen, että jos miettii vaikkapa viime vuoden MM-kisoja, niin Kari Jalonen, Tšekin valmentaja, niin mä luulen, että hänellä oli ihan yhtä hyvin tämä tietyn tyyppinen pelikirja hallussa, mutta sitten kun sinne tulee Pasternakin kaltaisia tähtiä Bostonista, ne toteaa, että en mä näin jaksa pelata, että tämä on ihan niin kuin, tämähän on tylsää. Ja sitten taas Suomessa niin kuin on Miro Heiskanen, joka pelaa Dallasissa ihan eri peliä kuin mitä hän pelasi Leijonissa. Vähän tiisasitte siinä kirjassa, että olette nähnyt se
Jalosen 12 minuutin video, mutta ette sitten kertonut sitä mitään, niin sano nyt jotain. Kyllä me kerrottiin aika paljonkin siitä niin kuin, että varmaan ne perusajatukset on hyvin läheistä sukua, mutta me katsottiin se koko Jalosen pelikirja, joka oli 12 minuuttia, toivottiin, että sitä ei jaeta, mutta siinä on käyty läpi niin, että on käyty läpi tiettyjä pelissä usein toistuvia alueita, ja niistä on kaikista niin kuin 5-6 esimerkkiä, ja kuulemma Jalonen käy läpi pelaajien kanssa, että tässä on tämä ajan näin, älä aja näin, tässä on ei hyvä esimerkki, tässä on huono esimerkki, ei mennä näin, tämä tehdään näin, kato miten toi toimii. Siinä käydään läpi ja varmaan on niin, että se on mielenkiintoista, että vaikka Leijonien pelin ydinasiat on mahdollista käydä niin kuin 3 minuutissa, että näin tämä joukkue pelaa. Ja se on mielenkiintoista, että kaikki maailman valmentajat tietää sen ja silti sitä vastaan pelaaminen on hirveän vaikeaa. Joo. No tämä varmaan kontrastina sitten tähän niin kuin, vanhan liiton systeemiin, niin siitä teillä oli sitä vähän muistelua. Niin siis sehän on vanha liitto ei välttämättä liity niin paljon pelitapaan, että pelitapa on muuttunut, vaan se ehkä on enemmän tapa, miten kohdellaan. Autoritaarinen. Joo, se on ikään kuin vähän tämmöinen niin kuin tuntemattoman sotilaan niin kuin johtamisoppi, niin vähän samankaltainen, että huudetaan ja heitetään tavaroita ja niin kuin riehutaan ja pakotetaan tekemään. Ja nyt uusi polvi, nuoret pelaajatkin on sen kaltaisia, että jos niille sanotaan, että teet näin, niin ne sanoo, että älä huutaa mulle, perustele mulle. Että se on hyvin erityyppinen ja mä luulen, että mennään pääsääntöisesti positiivisen kautta. Se ei tarkoita, että ollaan pehmeitä, mutta mennään ikään kuin asiallisen palautteen kohdalta. Koitetaan saada ihmisiä kasvamaan ja vaikkapa nyt finaaleissa, niin Tommi Niemelä erittäin niin kuin paljon menee positiivisen kautta, mutta myös Tapola, miten hän puhuu pelaajista, tosi hieno. Peltosen Ville, miten hän puhuu, niin kyllä se kulttuuri on aika paljon muuttunut, että niin paljon kuin mä tykkäänkin niin kuin Jortikasta ja muista, niin se on erityyppinen kulttuuri. Jortikka oli todella hyvä valmentaja, mutta ehkä jollain tavalla niin kuin, mä luulen, että kaikki hänen lähestymistapansa, miten ihmisiä vaikka johdetaan, eivät ole ihan yksi yhteen siirrettävissä tähän nykypäivään. Mites noi mainitsit Peltosen, niin jotenkin itse aina epäilyttää niin kuin pelaajista nousevat valmentajat, että onko se niin kuin juttu? No aika monihan vaikka NHL-huippuvalmentajista on ex-pelaajia, ja mä luulen, että jokainen Suomen tällä hetkellä valmentaja, mä en tiedä Tapolasta, mutta Jalonen on ollut pelaaja, Westerlund oli pelaaja, ne eivät huippupelaajia, mutta lähes kaikki on pelanneet jonkun verran. Mutta Ville esimerkiksi on mielenkiintoinen, että hän suhtautuu ikään kuin valmentamiseen samanlaisena huippukilpaurheilijana kuin miten hän suhtautuu pelaamiseen, että mä läheltä olen päässyt seuraamaan, että miten hän lukee ihmisen mieltä, positiivista palautetta, growth mindsettiä, keskustelua, arvojen ikään kuin uuttamista joukkueeseen, niin on asioita, mistä hän niin kuin on todella kiinnostunut. Hän lukee hirveän paljon, puhuu psykologien kanssa, puhuu mielestä, opiskelee, kehittää, tekee erityyppisiä kokeiluja. On hirveän kiinnostunut ihmisen mielestä. Joo, no nyt kun sulla on toi IFK-paita ja vaikka teidät nyt sitten Nokia-areenan kolossi tämän Nordicsen niin kuin, tuhosi niin tässä SM-liigassa, niin sanois nyt jotain, miksi IFK vielä nousee tai jotain. No IFKhan on mielenkiintoinen, että eihän se niin kuin, kaikki on niin suhteellista, että IFK on tainnut viimeisen 3 vuoden aikana olla pronssipelissä melkein joka vuosi, ja taitaa olla 2 pronssia ja 1 4. että ei se noin päällisin puoli ihan täydellinen katastrofi ole, mutta mä luulen, että jokainen IFK-fani ja jokainen IFK-organisaatiojäsen on sitä mieltä, että ihan pientä alisuorittamista on ollut, että enemmänkin ehkä pitäisi saavuttaa. Ja varmaan siinä korostuisi Tappara, että miten Tappara on 10 vuoden aikana taitaa olla 9 kertaa finaalissa ja huikean hienoa pelaamista, johtamista, valmentamista, pitkäjänteistä työtä. Ja IFK on nyt tehnyt, niin kun ottanut sen, että jos miettii vaikkapa Peltosen Villeä, niin moni joukkuehan on saattanut erottaa Ville viime vuonna, koska oli aika hankala kausi. Nostan hattua IFKlle, että näin ei tehty, ja IFKhan oli keväällä, taisi olla liigan toiseksi paras joukkue, syksyllä taisi olla liigan huonoimpia joukkueita. Ja mä oon aika luottavainen sen suhteen, että tyypillisen IFK-fanin tapaan, niin ensi kausi voi olla ihan hyvä. Mä luulen, että siellä ollaan menossa koko ajan oikeaan suuntaan. Mutta jos katsotaan tuollaista niin kuin jääkiekkokulttuuria, niin musta se on niin paljon syvempi, että Pelikans, niin ei se Pelikansin menestys ole syntynyt niin kuin nyt, vaan se on syntynyt 10 vuotta sitten, että miten siellä on lähdetty rakentamaan Janne Laukkanen ja koko joukkue, miten sitä kulttuuria on lähdetty tekemään. Samalla tavalla, miten Lukossa
toimitaan vaikkapa. No siellä on hyvät taloudelliset resurssit. On, no, mutta sitten samaan aikaan niin miten on rakennettu tosi pienellä budjetilla vuodesta toiseen hirveän kilpailukykyinen joukko. Että kyllä ollaan tietyn tyyppinen niin kuin pitkäjänteinen työ, mikä heijastuu koko kulttuuri- ja juniorityöhön. TPS:ssä tehdään mun mielestä, vaikka ollut kritiikkiä, niin aika niin kuin hyvää työtä pitkäjänteisesti monella eri osa-alueella. Et siellä on peli, siellä on koko organisaation rakentaminen, siellä on Pride-konsertit, siellä on some-pelit ja niin edelleen. Niin musta siinäkin on tosi kiinnostavaa, että kyllä Suomessa tehdään koko ajan enemmän ja enemmän hienoa työtä, mutta se vaatii sen, että se koko organisaatio on sen takana ja ajattelee modernisti, eikä välttämättä aina ajattele pelkästään yhtä kautta, vaan ajattelee vähän pidemmälle. Ja kyllä mulla on nyt luottavainen olo siitä, että IFK katsoo vähän niin kuin kuullut joitain huhuja siitä, että ketä on tulossa ja toisaalta niin kuin kenen kanssa on tehty sopimus, niin siellä tuntuu, että siellä on ihan hyvä balanssi tällä hetkellä uutta ja vanhaa. Et mä en usko sen kaltaiseen peliin, missä ostetaan joka kausi pelkästään tähtiä, että sulla pitää olla tavallaan semmoinen alhaalta tuleva, niin kuin vahva nuorista tuleva pohja, ja vaikka IFK:lla tällä hetkellä, niin pidän kovasti sitä Salin puolustuksessa, Teissala, Lundell, pikkuveli ja niin edelleen, niin siellä on tulossa hirveän paljon maalissa Roope Taponen, niin siellä on tällä hetkellä niin kuin 6-7 nuorta tähteä, mikä on mun mielestä tosi hieno asia myös. Joo, no toivotaan finaalipaikkoja, jossa Tappara voittaa. No, mutta Tappara on onneksi, mä nostan hattua sille, että Tappara on tehnyt rohkean valinnan ja ottanut ruotsalaisen valmentajan. Mutta se on mielenkiintoinen sitä kautta, että tämä kyseinen ruotsalainen valmentaja, niin se kulttuuri, vaikka mitä hän on maajoukkueessa edustanut, on melkeinpä niin kuin yö ja päivä sen kulttuurin kanssa, mikä on ollut vaikkapa liigan Leijonien tai Tapparan pelitapa. Että hän on ollut aika niin kuin kova tällaisen ikään kuin lähes luomukielon. Pelaajalla on hirveästi vapauksia. Ja mun mielestä suomalaisen kiekon niin kuin kiinnostavimpia asioita tällä hetkellä on se, että mitä tapahtuu, kun että onko kulttuurien kohtaaminen. Hänhän on ehdottomasti huippuvalmentaja, mutta hänen lähestymistapa on erilainen. Ja se on mielenkiintoista nähdä, että minkälaista peliä Tappara pelaa ensi kaudella. Luulen, että Tappara saattaa olla ensi kaudella haavoittumampi kuin vuosiin. Saattaa olla. No, jää nähtäväksi. Hymyilen tällainen luottavaisesti. Mutta hypätäänkö tuonne fine diving puolelle. Mä olin tuolla Miamissa ja kun tätä speksattiin, niin otin ton sun World of Mouth-appin sieltä ja sieltä löytyi muutama ihan hieno ravintola ja sitten katsoin, niin sullahan on niin moninaista fine dining kulmaa, eli sut varmaan tunnetaan aika hyvin myös tuosta Savoista ja Palasesta, jossa olet vissiin omistaja. Sopiiko nämä niin tavallaan yhteen nämä palaset? Hyvinkin sopii, että mulla on jääkiekko on yksi intohimo, maailman koulut on toinen intohimo ja kolmas on ollut ruokaan ja viiniin, ruokakulttuuriin liittyvät asiat. Et mä oon tehnyt aikanaan TV-ohjelmia, sitten mä oon kirjoittanut, taitaa olla 4 ruokakirjaa. Sitten me ollaan osakkaana 3 ravintolassa, Savoi, Palase ja Cafe Savoi. Ja mun päätyö on tällainen ravintola-appi nimeltä World of Mouth, ja meidän tavoitteena on tehdä maailman ylivoimaisesti paras ravintola-appi, koska sen kaltaista ei ole. Eli tavoitteena on se, että me identifioidaan maailman huippuasiantuntijoita, jotka suosittelevat omia paikkojaan muille. Ja meillä on tällä hetkellä 75 000 käyttäjää kaikkialta maailmasta, ja meidän eksperttien joukossa on esimerkiksi maailman viimeisen 5 vuoden parhaat ravintolat, niin jokaisen vetäjä on meillä eksperttinä Mauro Colagreco Mirasurista ja René Resepinomasta ja Rasmus Geföd Geraniumista ja niin edelleen. Tosi hieno ja kiinnostava matka ollut. Joo, siellä oli tanskalaiset kollegat, niin juteltiin tuosta Nomun kuolemasta, Tanskan niin kuin huippuravintola, niin kuin ihan extreme. Mutta sitähän paljon puhetta, että ehkä tämmöinen niin 3 tähden Michelin meininki se on vähän hiipumassa, mutta siis semmoinen niin premium 1 tähti tai luksusravintola, niin se voi varmaan ihan hyvin. Haluan, että fine dining kuolemasta puhutaan aina ja muuta. Että kyllä mä luulen, että maailmaan mahtuu aina 3 tähden ravintoloita myös. Se ehkä mikä on kuolemassa on semmoinen niin kuin keinotekoinen niin kuin vähän tämmöinen kuin lähes renesanssihan niin kuin tapainen keittäminen, missä on niin kuin järjettömiä raaka-aineita järjettömällä hinnalla
ja usein tappiollisena ja niin, että tyyliin 100 ihmistä tekee 20 ruokaa ja ruoka tuodaan jostain, että se on tällaista niin mä luulen, että enemmän 3 tähteäkin on sen kaltainen, että se jollain tavalla olisi kestävällä pohjalla, että ikään kuin on järkevä määrä ihmisiä keittiössä, raaka-aineet on jollain tavalla niin kuin järkeviä ja sitten sen lisäksi siinä voi olla hirveän paljon intohimoa ja tekemisen laatua ja niin edelleen. Jos katsotaan vaikkapa Palasia, niin siellä on todella kovaa työtä tekeviä taiteilija-ihmisiä, jotka tekee upeista raaka-aineista hienoa ruokaa, mutta sen lisäksi on kannattava bisnes. Ja mä luulen, että se on niin kuin 2 tähden paikkojen joukossa maailmassa niin harvinaisuuksia, että se tekee tosi hienoa työtä, Eero Vottonen tiimeineen tekee upeita työtä, mutta sen lisäksi se tekee tulosta. Ja mä luulen, että sen kaltainen niin kun, ei se ole mihinkään kuolemassa, että kun vaikka René puhuu, että fine dining on kuolemassa, koska se on tappiollista, niin sanon, että osa on, osa ei ole. Joo, mä oon itse siis päivätyökseni investointipankkiiri tässä Traslin Corporate Financeissa, niin usein meidän closing dinnerit on Savoy, Palase, Olo, tai nyt ollaan Bardota kokeiltu muutaman kerran, mäkin on tuolla ihan hauska, että ei niitä nyt niin hirveästi ole, ja tätä kyllä yleensä ihmiset on tykännyt kovasti. Niin, ja siis on, niin kuin suomalainen ruokakulttuuri koko ajan menee hyvään suuntaan, että nyt Turussa on niin kuin upeita ravintoloita, Kaskis tosi hienoa työtä tekee, Michelin Gala on Turussa, Helsingissä Grön, aivan niin kuin huikea hyvä ravintola ja niin edelleen. Että kyllä täällä niin kuin kulttuuri koko ajan kehittyy, että helsinkiläinen tai suomalainen kulinaarinen kulttuuri on upeassa kunnossa tällä hetkellä. Ei ehkä samalla tasolla vielä kuin Kööpenhamina tai edes Tukholma, mutta kestää kyllä vertailun niin kuin melkein minkä tahansa maailman maan kanssa. Joo, mä oon itse tuossa Fredman Groupin hallituksessa, niin meillä on semmoinen Chefstay-nappi, joka tavallaan tuo teknologiaa sinne keittiöön, niin vähän juttelin, niin ilmeisesti fine dining ei hirveästi vielä tykkää, että siellä on niinku anturia ja mittaria ja muuta systeemiä, että harkittavaksi teille, että ottaisitteko tuommoisen käyttöön? No mä en ihan tarkalleen tiedä, mutta kyllähän niin tuollaisessa huippuravintolassa aika paljon on anturia ja mittaria, että kun mitataan vaikkapa sitä, että mitkä on kypsyydet tai ajat tai jotain muuta, niin aika paljon mitataan, mutta samaan aikaan mielenkiintoinen, mitä moni ei välttämättä ymmärrä, että jos puhutaan vaikkapa hävikistä, niin kuin Palasessa ja Savoissa, Cafe Savoissa, niin meillä ei ole hävikkiä käytännössä ollenkaan, että meillä on hävikki ihan nolla, että meillä on, kun ollaan tehty tiettyjä niin kuin testauksia, mittauksia, niin siellä ihmiset on ihan ihmeessä, että teillähän ei ole hävikki ollenkaan, että ei niin sen takia, että raaka-aineet on hyviä ja me tiedetään kuinka paljon ihmisiä tulee, me halutaan, että kaikki on tuoretta, niin me heitetään käytännössä niin kuin 0 asiaa pois. Ja sen takia se ei ole niin kuin ollenkaan niin paha, että meillä on tietyt asiat on itse asiassa aika hyvällä mallilla maailman niin kuin tällaisissa fine dining paikoissa. Joo, suthan tunnetaan tosiaan noista Italia-fanina ja siellä asutkin osan ajan vuodesta vissiin, niin ollaan just matkustamassa tuonne Sorrentoon Italian rannikolle, niin tehdään tämmöinen vähän niin kuin live-demo tässä katselijoille, niin tuossa katsotaan, että siellä näyttäisi olevan vaan 1 ravintola, mutta sitten löytyy Pompeji ja Napoli, niin alkaa löytyä jo vähän enemmän. Niin onko tämä nyt sitten siis semmoinen, tässä on selvästi kahta kastia, että tavallaan niin kuin ne ekspertit ja sitten on, mutta mäkin voisin sitten nyt lomamatkalla reitata kaikki nämä ravintolat, jotka mä käyn. Me ollaan tehty sitä nyt 3 vuotta rakkaudella kerätty tätä expert-joukkoa ja mielenkiintoinen on se, että mä olin syömässä vaikka Lontoossa yhden Michelin tähden paikassa Kolissa, upea meksikolainen ravintola, niin Santiago Lastra keittiömestari istui pöytään ja sanoi, että me ollaan niin kiitollisia siitä, mitä te teette, koska te annatte näkyvyyttä paikoille, mitkä muuten ei saa näkyvyyttä, ja se tuntui hirveän hyvältä. Mutta meillä on tällä hetkellä noin 10 000 suositusta noin 2 000 kaupunkiin. Et meillä on valtavasti suosituksia Tukholma, Kööpenhamina, Lontoo, Pariisi, Milano, Rooma, New York, Los Angeles, Hong Kong, Melbourne, Sydney ja niin edelleen. Ja siellä on expert-suosituksia ja sitten on tavallisten ihmisten suosituksia, ihmiset voi valita näitä. Napolissa meillä muistaakseni 11, mutta esimerkkinä Lontoo, mikä on iso, on 306 ja Helsingissä on ehkä 200 ja niin edelleen. Ja meille tulee vaikkapa, sanotaan, että Kim Mikkola avasi uuden paikan Tallinnassa, niin se tulee Micheliniin tai muihin muutaman vuoden kuluttua, jos silloinkaan, ja meillä se oli 4 päivää sen jälkeen, kun se avattiin. Ja samalla tavalla Kööpenhaminassa vaikka, niin lähes kaikki Kööpenhaminan kuumat uutuudet, niin ne on niin kuin viikon sisällä meillä.
Ja samalla tavalla Helsingissä, niin jos katsotaan tämmöistä Helsingissä vähän ikään kuin tällaisen niin kuin yleisen tutkan alla olevia paikkoja, otetaan vaikka Luovuuskukkia Kaauksesta tai Bonafide tai Omadi tai Sakebaran Wine ja näitä tällaisia, niin ei sano mitään. Juuri näin, niin, mitkä on ihan maailmanluokan ravintoloita. Ja se on nimenomaan meidän ydin, että nämä ovat meillä ennen muita, ja se on tosi tärkeää. Ja sen ydin on se, että kukaan expert ei koskaan voi suositella omaa paikkaa. Eli mä en voi suositella Savoita Palasia tai Cafe Savoita, mutta mä voin suositella Omadia tai Luovuuskukkia Kaauksesta tai mitä tahansa. Ja se on se perusidea tällä hetkellä. Mutta ajatus on se, että menet minne tahansa, niin sä voit katsoa, että missä tahansa sä voit katsoa, että mitä paikkoja on lähellä niin koko ajan kehitetään filtreitä ja muuta, mutta hyvällä polulla meille tulee satoja käyttäjiä joka päivä ja kymmeniä arvosteluja joka viikko, että etenee koko ajan. Joo, vähän niin kuin tämmöinen spesifinen TripAdvisori nimenomaan tähän niin kuin se varmaan on tavallaan se meidän ydinajatus on se, että puhuttiin meidän Savoissa tehtiin iso remontti siellä, sen suunnitteli Ilse Crawford, mikä on tämmöinen maailman ehkä arvostetuin sisustussuunnittelija. Me keskustelin heidän designjohtajan kanssa ja kysyin, että mikä sun mielestä on Englannin näkökulmasta maailman johtava ruokatrendi. Niin hän sanoi, että hänen mielestään trendi on se, että everyone is a foodie now. Että me eletään kulttuurissa, missä jokainen on jollain tavalla foodie. Eli hän kantaa huolta siitä, että missä syö, ottaa ehkä kuvia, jakaa niitä Instagramiin, kysyy. Ja sitten jos katsotaan palveluita, että mitkä on sellaisia globaaleja oppaita, mitkä palvelee tätä joukkoa, mikä koko on kymmeniä miljoonia ihmisiä, niin sulla on toisaalla TripAdvisor, mikä hirveän monelle on niin kuin vähän ikään kuin liian mainstream, vaikka onkin upea. Ja toisaalla on Michelin, mikä on joillekin vähän staattinen. Ja meidän tavoitteena on olla ikään kuin niille ihmisille, jotka rakastaa ruokaa, niin maailman paras ravintola-appi, ikään kuin tämmöinen ravintolaoppaiden Spotify. Ja siihen on matkaa, mutta me nähdään, että se on ihan mahdollinen, että ikään kuin koko maailman rakastava. Ja niin kuin sanottu, niin palvelu on tällä hetkellä ilmainen, kuka tahansa voi liittyä. Meille tulee niin kuin satoja käyttäjiä joka päivä ja 75 000 käyttäjää. Tällä hetkellä isoin maa on Jenkit, mistä on 32% taitaa olla. Siellä Somebody Feed Philin juontaja Phil Rosenthal, Netflixin suosituin TV-show, niin hän sanoi siellä yhtäkkiä, huomattiin, että sanoi, että on hänen suosikkiappinsa, että tämä on se, mitä hän käyttää, ja 20 000 käyttäjää tuli heti taas. Joo, siis aika paljon tuommoista bucket listin täyttämistä, niin onko tässä niinku suunnitella tehdä niinku vähän yhteisöllistä? Monethan ottaa vaikka niinku nykyään ravintolassa niinku aina kaikista viineistä etikeistä kuvaa ja pistää sinne niinku listalle, että tulipa tuotakin maistettua, niin olisiko tässä niinku vähän tämmöistä potentiaalia? Siinä varmaan senkin kaltainen, mutta meidän varmaan se ydinasia on se, että kun hirveän usein on niin, että haluaako ihminen fine diningia vai street foodia, haluaako se niinku pizzaa vai pastaa, niin meidän väittämä on se, että kaikkea. Että musta on kiva syödä joskus gourmeta ja sitten mulla on kiva syödä joskus hodari tai hampurilainen tai mikä tahansa. Niin meidän ideana on se, että meillä on koko kirjo, että meillä on Helsingistä vaikkapa Hopian, Karjalan piirakat ja Eromangan lihis ja palase. Että se on tavallaan se koko kirjo. Ja kyllä meidän tavoitteena on sen kaltainen, että aika nopeasti tulisi niin, että ihminen pystyy vaikkapa laittamaan kaikki kiinnostavat ravintolat, missä hän on maailmassa syönyt. Ja sitten mä pystyn jakamaan sulle kartan, että tässä on niin kuin ikään kuin kartta, ja sitten voit katsoa, että missä on ollut. Mä voin nyt jo tehdä sulle suosituksen, että jos olet menossa Napoliin tai Roomaan vaikka, niin mä voin 5 minuutissa tehdä sulle suosituksen, että tässä on mun 12 suosikkiravintolaa Roomasta. Joo, ihan ja tässä on mielenkiintoista, meidän tavoitteena on myös sen kaltainen, että ei liikaa aleta mennä niin kuin edelle aikaa, mutta me ollaan aika paljon tutkittu GPT:tä ja AI:tä. Ja kyllä meidän tavoite on sen kaltainen, että noin vuoden sisällä niin meillä on ihan vahva AI-elementti siinä, kun me saadaan vähän enemmän dataa, että se oppii tavallaan tuntemaan, että minkälainen ihminen sä oot. Ja kun sä oot Miamiissa, niin tavoite on se, että nappia painamalla niin sanoo, että jos sun hotelli on tässä, niin tässä lähellä on 7 paikkaa, mitkä todennäköisesti on semmoisia, mistä tykkäät. Ja se on se niin kuin ydin, missä me halutaan olla aika pian. Joo, mä tuossa pistetäänpä upotus, niin pari jaksoa sitten keskustelin parin tekoälyekspertin kanssa, niin siinä suunnilleen jo niin neuvottelijayhteisölle suunniteltiin tätä itse koulutettua alustoa, että näistä tulee kyllä huikeita ratkaisuja ihmisten arkitarpeisiin, että
sieltä sitten vaan neuvotteluapua samalla kun haetaan neuvottelupaikaksi World of Mouthin suosittelema ravintola. Kyllä, ja meidän pitäisi, siinä ei olla vielä riittävän hyviä, mutta meidän pitäisi olla niin kuin aika pian hyviä, että jos ajattelee vaikka sua, niin sulla on tarve saattaa olla se, että joskus en tunne sinua niin hyvin, mutta joskus saattaa olla se, että mennään vetämään lärvit, ei nyt ihan niin, mutta sanotaan, kyllä, se mulle sanotaan että joskus mennään vähän niin kuin rempseämmin dokaamaan, joskus mennään tosi hienosti syömään, ja joskus on vaikka business-palaveri, missä halutaan erityyppinen. Se pitäisi olla aika hyvä tunnistamaan, että nyt on business-palaveri, nyt halutaan semmoinen, missä ei ehkä musiikki ole niin kovalla tai joku muu. Ja sen pitäisi tämäkin pystyä tunnistamaan, koska ihmisillä on hirveän erityyppisiä tarpeita myös. Joo, ja toi on muuten siis tässä mun neuvotteluvaltakirjassani jututin Nalle Valruusia aikoinaan, niin mä siinä heitin, että mun niinku stereotypia nuorena investointipankkiina oli, että kaikki käy nimenomaan siellä Savoin kabinetissa neuvottelee. Se oli nimenomaan mun kysymys hänelle, että onko näin. Niin tämä siis oli yli 10 vuotta sitten, niin hän sanoi, että oikeastaan se on mennyt muodista se tavallaan se fine diving-neuvottelu, niin mun mielestä ehkä vähän tulee takaisin, että koronan jälkeen niin jengi haluaa sitä. Piilopromootion tai piilonäkyvän promootion uhallakin, niin ei se tällä hetkellä, oli varmaan semmoinen aika, missä oli, mutta me uudistettiin vaikka Savoin 7. kerros kokonaan, ja se, että ihmiset tulee sinne, syö hyvin ja keskustelee rauhassa pitkään, niin se on ihan niin kuin vahvasti mun mielestä tällä hetkellä niin kuin muodissa. Ehkä semmoinen, että on niin kuin pitkiä lounaita, missä syödään niin kuin 4-5 tuntia, juodaan aika paljon. Niitä näkee itse asiassa aika vähän. Ja mun mielestä Puolaka Helena usein sanoo, että palauttakaa pitkät lounaat, että se on ihan hyvä kulttuuri myös. Mutta jotenkin me elämme niin kiireisessä maailmassa se, että olisi niin kuin aikaa tehdä 4-5 tunnin lounaita, niin tuntuu epärealistiselta. Mutta mä luulen, että voisi tehdä ihan hyvää joskus itse kullekin. Joo, itse asiassa Helena, mä olin 13 vuotta Lontoossa, niin hän oli siellä Oxo Towerissa, niin joskus kävin siellä ihan sen vuoksi, että tiesin, että hän oli sen niin kuin kokki, niin se oli hieno tyyppi, että sait sen sinne napattua mukaan. Joo, toi on ehkä sitten voisi pohtia tätä sun kolmatta aluetta, sä oot tuossa 100itissä, sattumalta nämä on kaikki muuten vähän siis semmoisia alueita, missä mä oon tehnyt yrityskauppoja tuossa jääkiekossa, niin myytiin tämmöinen suora broadcasting tämmöiselle ruotsalaisten Olssonin perheen yhtiölle, niin joka tekee kuvaa kaikki jääkiekkomatsit Suomessa livenä striimaan. Niin sitten tuossa EdTechissä niin Translinkin tiimissä oltiin niin kuin myymässä Studeo, mikä on 3. suurin oppimateriaali kustantaja lukija puolella, niin Kletin perheelle Saksalle, että saatiin tämmöinen perinteikäs saksalainen yhtiö omistaa sen, niin sanoisi tuosta 100ista, että minkälaista kehitystä siellä on tullut? Mä oon siellä hallituksen puheenjohtajana, Leponiemen Lasse on siellä toiminnanjohtajana. Se, mitä me teemme, ollaan non-profit, ja mitä me teemme, niin me koetaan tunnistaa opetusinnovaatioita ja auttaa niitä leviämään. Että jos on uusi tapa opettaa tekoälyä, uusi tapa opettaa kieliä, matematiikkaa, empatiaa, mitä tahansa, niin me tunnistetaan ja sitten me ikään kuin teemme kaikkemme, jotta se leviäisi eri puolille maailmaa. Me kytketään innovaattoreita, rahoittajia, me kytketään niitä opetuksen järjestäjiä ja niin edelleen. Ja me toimitaan yli 100 maassa, että me ollaan käyty läpi tuhansia innovaatioita. Ja nyt ollaan avaamassa Sveitsiin Geneveen niin tämmöistä opetusinnovaatioiden implementaatiota tutkivaa keskusta, joka tutkii tavallaan sen, että jos vaikkapa Latinalais-Amerikassa joku opetusinnovaatio on levinnyt kaikkiin kouluihin, niin tutkitaan, että mitä he ovat tehneet oikein. Ja sitten toisaalta saattaa joskus olla niin, että on upea innovaatio, mikä ei leviä millään mihinkään, niin miksi, mikä siinä on haasteena. Eli tavallaan opetushan on sillä tavalla hirveän mielenkiintoinen alue, että se on aika siiloutunut, että jos mietitään niin melkein mitä tahansa muuten bisnesaluetta, niin hyvä idea leviää. Netflix leviää, Uber leviää, Volt leviää, mutta opetuksessa niin ani harva leviää maasta toiseen. Ja mä uskon, että se tulee jossain vaiheessa muuttumaan, mutta ei vielä ole muuttunut. Joo. Mikä se on se, onko siinä joku sanaleikki 100 suhteen, 100? Me valitaan joka vuosi 100 opetusinnovaatioita, jotka ovat impactful and scalable, eli ne ovat tutkitusti toimivia ja ne ovat skaalautuneet yli yhteen maahan.
Joo, onko siinä niin tavallaan kaupallista kiihdyttämätoimintaa niin siinä Me ympärillä? ollaan non-profit kokonaan. Joo. Me autetaan heitä ja me kytketään ja tehdään, mutta meillä ei ole kaupallista kiihdyttämätoimintaa. Joo, kyllä toi on tärkeä segmentti toi koulutuskin. Vedetään tähän nyt vielä sitten, sä oot ainakin Facebookissa tunnettu siitä, että sä vedät näitä veikkauksia, niin heitäpäs tätä veikkausta NR-voittajasta ja MM-kisojen voittajasta. Jos aloitetaan NHLstä, niin sehän on niin kuin ehkä maailman vaikeimmin Let's go Panthers! Ja mä luulen, että kukaan ei olisi voinut sanoa, että Panthers on näin pitkällä. Näinhän se on. Mutta sehän jakautuu niille, ketkä eivät tunne, niin ehkä se jakautuu niin kuin pääsääntöisesti itään ja länteen. Ja sitten siellä pelataan 8 joukkuetta pelaa keskenään, mistä sitten itä ja länsi pelaa finaalin. Ja viime vuonna finaalissa oli Colorado ja Tampa Bay. Ja nyt mielenkiintoista kyllä molemmat ovat pudonneet. Ja jos me lähdetään vaikka idästä, niin mä sanoisin, että Toronto, joka oli ennakkosuosikki, Florida johtaa 2-0. Mä luulen, että Florida pudottaa Toronton, vaikka se on yllätys. Ja mä luulen, että saattaa olla, että Carolina menee jatkoon, jolloin on vastakkain Carolina ja Florida. Ja Carolina olisi muuten varmaan mennyt finaaliin, mutta ne on aika ohuella, aika monet on loukkaantunut, jolloin niin kuin täydellinen mysteeri, että Florida olisi finaalissa, niin en näe sitä mahdottomana. Sitten toinen puoli, niin Edmontonilla hienoja pelaajia, musta ne on vähän liikaa tähtien varassa. Las Vegas on pelottavan kova, koska se on mylly. Dallas varmaan voittaa Seattlen, vaikka Seattle on pelannut hyvin, mikä tarkoittaa sitä, että silloin se olisi Florida vastaan Dallas, Florida vastaan Las Vegas. Jos on Florida vastaan Dallas, niin saattaa hyvin olla, että Florida on yllättävän vahvoilla, että mikä on ihan niin kuin mystinen asia, että näin voisi tapahtua. Mutta Dallas on tosi kova tällä hetkellä myös, ja se on niin kuin hieno puoli. Sehän olisi mahtavaa, jos finaali olisi Florida-Dallas, koska silloin olisi Heiskanen ja Hakanpää ja Lindell ja Hintz ja Lundell ja Luostarinen ja Barkov, sehän olisi niin kuin kaikkien aikojen suomalaisfinaali. Mutta you never know. Mutta sanotaan nyt niin kuin, että jos pitäisi valita, että kumman näkisin mieluummin seuraavan sarjan voittajana, Tapparan vai Floridan, niin sanotaan, että erittäin paljon mieluummin Floridan. Tappara on saanut ihan riittävästi. No, joo, se on kyllä hienoa. Ja sitten jos puhutaan niin kuin MM-kisoista, niin kyllä on erittäin vaikea ajatus se, että Suomi voittaisi toistamiseen kotikisoissa. Et mä luulen, että siellä on tiettyjä niin kuin kirouksia, mutta sitten kun katsotaan tämän hetken vaikka joukkuetta ja ketä sinne on tullut, niin se on niin kuin Jalosen todella sementoitu vahva pelitapa, johon tulee sitten Rantasen ja Kakon kaltaisia niin kuin ikään kuin aidosti supertähtiä. Ja maalissa saattaa olla vaikka Larmi, mikä tällä hetkellä on varmaan Euroopan paras maalivahti. Niin kyllä Suomi on yllättävän kova, että Suomi on, niin kuin mä luulen, kisojen selkeä mestarisuosikki on Suomi. Ja sitten se on enemmän se, että onko niin kuin se, että koska voittaminen vaatii aina paitsi niin kuin hyvän pelitavan ja hyvät pelaajat, hyvän valmennuksen, niin myös tuuria. Että se on tasaisia pelejä. Ja jos miettii vaikka viime vuotta, niin finaalissa jatkoi aika äkkikuolema, niin se olisi loppujen lopuksi voinut kääntyä miten vaan. Niin vaikea sanoa, että hankala sanoa Ruotsi. Etukäteen olisi sanonut, että Ruotsi voi olla tänä vuonna kova, että siellä on hyvä valmennus ja tosi hyvä joukkue. Et sanotaan, että finaali on Suomi-Ruotsi, jonka Suomi voittaa. Joo, ja ehkä vielä viimeinen kysymys, niin onko nyt kovin vastustaja Suomelle Kanada? Kyllä mä luulen, että Kanada on aina todella kova, mutta jos Ruotsilla on huippuhyvät pelaajat, vaikka ne ei ole saanutkaan, että jos Ruotsi onnistuu saamaan niin, että niillä on hyvä joukkue ja on niin kuin MM-kisoihin sopiva valmennustapa, niin kyllä Ruotsi on hirveän kova myös mutta Suomen vahva puoli on se, että kun aloitettiin luottamuksesta, niin lopetetaan luottamukseen, että hyvä puoli on se, että jos Suomi häviää yhden pelin, jos Suomi häviää, on häviöllä finaalissa, niin mielenkiintoinen se, että Suomen pelitavan ydin on silloinkin luottamus, että se mylly jauhaa, ja mä luulen, että Suomella on kohtuullisen suuri todennäköisyys voittaa useimmat pelit. Mutta se, että
tapahtuuko yllättäviä, tuleeko veskarille huono peli, meneekö joku veto, niin you never know, se tekee jääkiekosta tosi hienoa myös. No niin, luotetaan tähän. Luotetaan tähän. Joo, mulla on ollut vieraana Saku Tuominen ja me ollaan keskusteltu jääkiekko-kirja. Tämä ei ole kirjasta, joka löytyy tuolta Otavan kanavista. Kiitoksia vierailusta. Kiitos kutsusta. Ja kun olette tänne saakka katsonut tai kuunnellut, niin laittakaa kanava tilaukseen.